Taksu tässä terve. Ihan tuota sellaista tulin ilmoittamaan, että järjestämme tänään perjantaina 11.2. pelaajamedian Open Lobbyn. Alustana on Xbox, pelinä on Call of Duty Black Ops. Ja me aloitellaan tuossa varmaankin 7 paikkeilla. Ja tuota, siellä pelataan kaikennäköisiä custom gameseja. Mutta ennen kaikkea pidetään hauskaa, eli jos hauskanpito ei ole sun juttu, niin siinä tapauksessa en suosittele tulemaan paikalle. Mutta tosissaan ihan kaikki on tervetulleita ja mukaan pääsee sillä tavalla, että laitatte tuota noin meille admineille Xboxissa, Xbox Livessä viestiä. Siinä voi lukea inv tai invite tai ihan mitä nyt itse haluattekaan. Ja tuota, mä laitan tuohon descriptioniin vielä meidän gamertagit, että saatte meidät kiinni. Elikkä eipä siinä muuta kuin be there.